Ja mulla oli vaan pakko puristaa se. Ja se meni, mut nyt on takas se hermo. Käytiin tuolla Petsassa tyhjentämässä. Se nyt Tommi, Suomen ennätys juomisessa alkaa nyt. Terve, se on ylis. En oo. Selvä, en todellakaan ole. Mutta... Ootteko tän opetelmaan kaljalle? Hyvä, en oo mäkä. Nyt ei oo lempijuoma kalja, mutta ei oo varaa muuhun. Vaikka tekisin lonkeroa tai siideriä. Joten mä kokeilen, pystyykö mä juomaan sen nopeeta pois. Jousen. Suomen ennätysyritys. Sinne meni. Ai että maistuu hyvälle. Keppana. Kyllä. Lauantaina on välillä tylsää, mut välillä hauska. Mikäs tässä? Hyviä hommia, 3+2. Juu, katsotaan.